Ohjelmille voit tehdä myös kansioita. Kansion luominen tapahtuu painamalla kuvaketta ja vetämällä se toisen kuvakkeen päälle. Voit vetää useampia ohjelmia samaan kansioon. Kun olet saanut kansion valmiiksi, voit nimetä sen uudelleen. Ja nyt sinulla on Adobe-kansio. Hytinän saa loppumaan painamalla kotinappulaa. Ohjelmia saat poistettua painamalla ohjelmaa pidemmän aikaa, jolloin raksi ilmestyy ohjelmaan. Voit poistaa sen painamalla raksia ja ohjelma vielä kysyy, haluatko todella poistaa ohjelman. Poista. Jos kuitenkin haluan ladata ohjelman myöhemmin, menen App Storeen, josta voit katsoa alareunasta ostetut ohjelmat. Ja täältä ei tässä iPadissa. Ja täältä voit ladata saman ohjelman takaisin iPadillesi.